Huomenta. Huomenta. Jaksaako Jermu vielä paine? Jaksaa. Ai ette. Tästä sitä lähdetään ampumaan kohta tuonne noin. Mulla on vähän sellainen kutka, että se voi olla aika tiukka pätkä päästä sinne nurmekseen asti, kun meidän pitää päästä sieltä poiskin. Ehtii ajaa pois. Mutta on meillä se Pielisjoki, se on. Se on tämän päivän agenda. Hyvä keli tuli. Ai. No. Tältähän toimii. Toimiko? No. Arva mikä ei toiminut. No. Tiedätkö miten hyvä se mun talvimakuupussi on? Se on aika hyvä. Niin, en muistanut että se on pro-pussi. Niin mulla oli vähän epämiellyttävän kuuma. Muutenhan meillä on tää retkeilykamaat, ei oo aamupaloja eikä mitään. Niin lähdetäänkö syömään? Tuossa on vieressä se satama, niin käydään siinä. Oliko 6-5 telttävä? Tämä on kyllä yllättävän toimia. Kyllä nyt tuli haukuttua vähän niin kuin väärää puuta. Se on vielä pystyssäkin. Tämä on nerokas. Eikä tullut vedet sisälle, niin se on jo aika kova juttu. Etillä kun rantautuu, niin pitää muistaa aina laittaa se pois, että se ei imaa sen noita töhniä sisään. Tämäkin on uitettu tähän. Nyt se sitten työnnetään. Ja Leetski on tuolla valmistautumassa ja Sparkki on valmiina kohta. Joensuunko seuraavaksi vai? Joensuuhun ja tällätään siinä early lunch ja sitten niillä voimilla lähdetään. Ja kuten arvata saattaa, kai unohti mainita, että tää vielä on tehty kaupallisessa yhteistyössä Sidun kanssa. Nyt lähdetään ajelemaan. Ajeltiin tuossa Potslojoa ja huomasin tuommoisen uhripetäjän, missä on varmaan yksi Suomen hiemonoimista kummeleista. Niin pitihän kummelille sanoa, että moro! No niin, ollaan saavuttu Sunshinein Joensuuhun. Täällä paistaa aina aurinko, kun meikä parkkeeraa tähän satamaan. Ollaan jokiasemalla. Se olisi tankkauksen aika ja sitten lähdetään tuota Pielisjokea pitkin ylöspäin. Reissussa koko ajan oppii uutta. Jannen paketointi on nyt aika pro-tasolla, jos miettii, että eilen siellä ui yksi teltta perässä, niin se nukkui yhden märäyden teltassa, niin kyllä se siitä sitten on ruvennut. Tosissaan ylitettiin Pyhäselkä, meikatti sitä vähän pätkää, kun rumpsutti ja sitten oli täällä jokiasemalla, venttasin varmaan parikymmentä minuuttia, että missä ne miehet on, niin äijät oli sitten ajanut 30 aaltojen mukaan mukavasti, ettei hirveesti rytty. Mulla on kädet hapoilla ja jalat aivan hapoilla, kun se iso ja tuntutututututu. Reissun kolmas tankkaus. Joo, tää on itse asiassa tosi iso tankki, ainakin tuossa meissin taitaa olla 70 litraa, sillä kyllä mennään pitkälle. Mutta sit kun vesillä ei oikein hotsita, että se loppuisi kesken. Eilenkin oltais ehkä päästy niinku tankkaamatta suoraan tänne Joensuuhun, mutta ainakin nyt kun ensimmäisiä päiviä ajossa, niin ei oikein uskalla ottaa sitä riskiä vielä, että miten pitkälle pääsee. Mieluummin vesillä aina tankkaa varman päälle. Sitä päti näistä pysäyksistä ihan mukavia. Niin, totta. Pääsee vähän jalottelemaan, syömään ja muutenkin. Nyt oli kuitenkin 40 senttiä halvempaa bensaa mitä eilen. Niin oli, olisi säästetty 40 euroa. Paljonko meni bensa? 246 euroa, 86 senttiä. Se oli 40 halvempi. Ja 99 litraa 14 desi. Ja alkuperäinen idea oli ajaa sinne Nurmeksen taakse näillä ja sitten ajaa ne takaisin Punkaharjulle. Meillä on 3 ajopäivää. Nyt on toinen ajopäivä jo varmaan 2 aikaa ja me ollaan vasta Joensuussa. Me ollaan niinku siitä matkasta ehkä 1/5 tehty, jos se pitäisi vetää silleen niinku suunniteltiin. Meillä on kyllä ihan ylimitoitettu se reittihomma. Mutta kyllä me nyt ainakin kolille päästään ja huomenna sieltä pois tänne, jos ikseen tulee. We'll be right back.
No mitä myöten märkä? Tätä myöten. Sitä myöten. Siistiä äsken mentiin, ei menty sulun kautta, vaan semmosen sillan, missä on kovaa virtaa, eikä tietty miten syvää siinä on, niin oli jännä mennä vastavirtaan, piti lähteä aika paljon kaasua, että arpoi, tuleeko kiveä vai eikö tule, että jännää. Koomisinta tässä meidän jetti retkessä se, kun porukka saa jettää. Ja sit Kaitsuana tekee tämmösen niinku katoamistempun. Et mä en oikein niinku tiedä, että mihin se on painanut. Me ollaan Jertsan kanssa tultu tässä näin Joensuusta. Paljon me nyt ollaan tultu? Joku reilu puoli tuntia, 40 minsa. Niin. 40 minsa. Mä en oo nähnyt Kaitsua kertaakaan. Mutta nyt kun tuli semmonen niinku uintifiilis, niin silloinhan uidaan, jos tulee semmonen fiilis. Kaveri jää viimeiseksi, rupee uimaan ja sit jättää eturyhmä oottamaan tänne. Mitä järkeä tässäkin on? 4 tuntia oltu nyt Joensuun kaupungissa, kun tuo jätkä säätää ympäriinsä. Mä en pääse sinne Nurmeksen joelle, kun tuo yksi idiootti torpedoi tätä koko homma. Me inhoon tuommosia tyyppejä ja tuommosia masinoita. Ei ollu, ei mihinkään. Astuko keino? En mä huomannut, että se oli siellä. No kun Janne oli niin herkullisessa paikassa, että nyt tulee hyvä kuva, kun kesäpaikka kattellaan. Katsoks pahasti kamera? No tässä oli ja tuosta tuli vene. Tää tulee täys vesille. Taisi nyt kastu. Mihin me nyt yritetään päästä? En tiedä. Nyt on kyllä tosattu niin pitkään tässä Joensuussa, että ehitäänkö mene sinne koliin. Sidu man, Sidu life. Mihin ollaan menossa? Sulku. Sulku? Niin. Siinä on kuurna sulku. Tuo on aika iso. Janne, me ollaan voitu yrittää miettiä tällaista aikataulua, että ajetaan sinne Nurmekseen taksi ja takaisin Punkaharjalle. Kun meillä on tiukkaa tekee, että ajetaanko me Nurmekseen siinä aikana, että mitkä nämä jetit on meillä tässä käytössä. Niin meillä on vielä yksi sulku, mikä pitää ohi päästä, niin sitten me voidaan vaikka ajaa yötä myötä sinne kolille. Ja sitä on pakko käydä nukkumaan. Sit lähet. Ankaran datakuumottelun jälkeen. Hyvä, kun tässä datakuumoteltiin, koska 300 metriä tuohon suuntaan on lähin maapensa-asema, eli pystytään parkkiin ja kävellään 200 metriä tuonne ja haetaan sillä meidän 10 litran tonkalla tässä Essutas. Hei, sillä voidaan ehkä myydä isompia tonkkia sillä huoltoasemalla. Tää on sikäli kyllä hyvä, koska periaatteesta niin ei ikinä voi lähteä takaisin. No se on. Niin se ei ole, jos mennyt 100 metriä ohi, niin ei olisi kyllä käännetty. Janne hakee meille pensaa, niin Jermun kanssa kalastustuokio.
Sieltä muutama heitto jikille ja kuhaa. Aika lailla alamitta, niin pitää päästä pois. Kalamies Jertsalla on kalaa. Mitä siltä tapahtuu? Natru. Onko taas kuha? Joo. Onko tarpeeksi iso? Seis. Mittaa se. Ruokaa tarttee. Venytä, jos on sentistä kiinni. On tää 35. Paljon se alamitta on? Täällä olisi 3,42 viimeksi. 7 sentistä kiinni. Oo, päästä pois kasvamaan. Kello on 10:50. Oho, no se on jo vitsi tunni enempi kuin luulin. Eikö mä luulin, että se on 10:50, mutta joo. Elikäs, paljon se Janne oli nyt sinne kolille matka? 52 kilsi. No määrää sinä tuolla tahtia, me tullaan peräin. Me oon ottanut koko päivän, että päästään niitä Jiron kaloja. Jiro, tää on nyt vähän pettymys tää sun kalastusjetti, kun sieltä saa kaloja. Sain vaan kaloja, mutta en tarvitse itoa. Totta. Lähetäänkö eteenen, niin päästään johonkin. Tässä on meininkiä! Let's go! Mikäs meininki tuossa oli tuossa viime rytäkässä vielä? Paljonko mua ajettiin? Ei ollutkaan, kun viimeksi lähettiin, niin oli vaan lyö semmonen 60-70 marssinopeus. Loppu varmaan tuli 20 kilsaa tunnissa, kun niin iso aalto, että piti vaan hakata sitä. Oi, päästiin tähän kolikupeeseen olevaan saareen. On tästä kolillekin vielä matkaa varmaan ja jonkun verran. Kello on jo 1 ja menossa nyt iltaruokaa. Nyt me ootan, että pääsen laittaa tämmösen pussin. Oli tosi mässyä ajaa tommosessa isossa alkossa, koska sitähän tästä nyt toivottiin, että noita ajo-ominaisuuksia. Niin nyt pääs kyllä oikeesti isoon tommoseen keliin rytkimään, niin aika hyytävän miten hyvin toi sit menee. Mut sitten oli jännä, kun kokeili sivualkoa, niin on se aikamoista hauska kokea tämmönenkin sitten. Eiköhän tää ollut tässä. Kiitti ja kuitti, nähdään huomenna. Moikka! Mitä sillä nyt tehdään? Minä oon vähän kujalla.